No niin, pieni video kätköjen teosta ja minkälaisiin paikkoihin kätköjä voisi laittaa. Tässä on tämmönen lastenhuone. Ja semmosia paikkoja, missä kätköjä voisi esimerkiksi olla, niin jos täältä heti lähöstä lähdetään liikkeelle, niin periaatteessa jopa tässä on tämmönen kiva kolo. Niin tännekin voisi laittaa. Tämä olisi ihan tämmöinen lähtökätkö, oikein kunnon semmoinen niin kuin tuomaritesti, mutta sitä pitäisi alta lähtölinjaa niin kuin tyyliin tässä. Mutta semmoisiakin periaatteessa voi olla. Yhden kerran ollaan oltu kokeessa, että oli semmoinen tosi niin kuin ihan lähtörajassa kiinni oleva matala. Ja muutenkin ne kyllä alkupään kätköillä monesti testaa, että ampuuko ihmiset vaan suoraan toiseen päähän, eikä muista tulla alkuun sitten enää ollenkaan. Tuolla on kans rako, mihin sais siirrännäisen. Sitten näissä väleissä, tässä mulla on joskus ollut semmosena saumakätkönä tänne alle. Tässä on niinku tämmönen pikkusen reilu sormen mentävä rako. Niin siihen on laittanut ihan pieni kuonosella koiralla. Se ei toimi, koska se pääsee paremmin näpeltään tuonne, mutta tommosella isolla lappiksen kuonolla, niin sinne ei pääse kovin hyvin väliin. Sitten tämähän, jos vähän tätä tietokonetta katsoo, että miten se asettuu, niin tännehän tulee kiva sauma. Näissä tuolijaloissa varmaan on kätkön paikkaa ja onkin. Täällähän on reikä täällä tänne. Aina kun mahdollista, niin tehkää kätköt jollain muulla kuin huonekalutassulla. Esimerkiksi tähän se voisi olla vaikeeta. Niin silloin tulee oikeasti, koska muuten se koira sitten alkaa, niin kun se omaksuu siihen hajukuvaan myös sen huonekalutassun liiman. Ja sitten se on vähän ihmeissään, kun se liima ei haisekaan siellä. Niin mäkin aina, jos mä niin kun johonkin ahtaaseen saumaan vaikka tunkisin kätkön, täällä on ollut häiriösiirrännäisiä varmaan jo reilu vuosi, niin laittaisin jonkun pumpulipuikon pää esimerkiksi tuohon tai johonkin ahtaampaan rakoon, niin harson tai pumpulin palasen. Sitten täältä varmaan löytyykin kivoja saumoja, koloja. Samoin täällä näkyykin, että täällä on näitä samoja häiriösiirrännäisiä. Sitten jos nämä on hyvin paikallaan pysyvät, niin tänne rakoon saa hyvin. Tossa on rako, mihin saa ihan kivasti tonne tungettua niin, että se ei ole sieltä helposti kaivettavissa, että jos se koira alkaa kaivamaan, niin siinä kerkiää kyllä hyvin puuttua. Täällä on kivat reijät, mihin saa niin, että koira sitä sieltä saa. Pattereihin en laita, jos ei ne ole varmasti kylmät, niin sitten on joskus saattanut laittaa. Sitten täällä on näitä tämmöisiä kivoja saumoja. Mä itse koen nämä hyvinä tarkkuustehtävinä, ja nämä ei ole mitään semmoisia ihan alkeiskätköjä, koska se leviää tässä saumassa. Mutta että siinä voi sitä, että vaikka se haisee tässäkin, niin olethan tarkka, koska se haisee enemmän tässä ja ilmaiset tämän kohdan. Niin nämä on silleen hyviä. Näissä on se myös se haaste, että kun nämä on tämmöisiä niin kuin aika lailla suljettuja, niin se leviää tuonne sisälle se haju ja sitten se alkaa niin kuin tupruttaa sitä vähän joka paikasta, niin nämä voi olla ihan haastaviakin. Vähän tuomarikohtaista, että hyväksyisikö sitten ihan mistä vaan ilmastuna tuommoisen tai tekisivätkö tuommoista kätköä, mutta on saumakätköjä kyllä aina silloin tällöin on. Täältäkin voisi löytyä tästä lipastosta kivoja. No noihin kyllä saa ainakin harson tungettua. Noseharrastajan parhaita lempparijuttuja, no tommoset teräväkärkiset pinsit, koska niillä saa hyvin käytettyä hyödykseen kaikki pikkukoloset ja rakoset ja tämmöiset. Mutta siis tosiaan tämmöistä kätköä ei ikipäivänä ole kokeessa, eikä minun mielestä tarvitsisi olla treeneissäkään. Tämä nyt on tämmöisen niin kuin kohtuu kokeneen koiran tämmöinen treeni ollut ja on, että vaikka täällä on näitä, niin älä kiinnitä näihin huomiota. Ja vaikka täällä haisee se sama liima, mikä joissain kätköissä haisee, niin älä kiinnitä huomiota. Mutta että ikinä en tekisi kätköä tämmöiseksi, koska tämähän nyt on sitten niin kuin row hampailla tai lips kielellä semmoinen, niin kuin, niin ei, se ei ole silleen hyvä kätkö. Tässä oppii kollailee ja testailee, että mistä löytyisi jotain kivoja. No periaatteessa tässä on sen verran saumaa, että tuohon voisi saada siirrännäisen,
Mutta sitten on käsittelemätöntä puuta, joka imee itseensä sen hajun, niin en laittaisi, koska haluaisin käyttää tätä seuraavien viikkojen aikanakin mahdollisesti tätä tilaa, niin se saattaisi sieltä kyllä useamman viikon tuprotella koiran nenään. Että on joskus ihan supervarmana Lunamulle ja hyvin itse varmasti 2 viikkoa vanhankin kätkön paikan ilmaissut. Ja silloin ei olisi ollut edes kyse selkeästi semmoisesta pintamateriaalista, mikä imaisisi itseensä. Eikä siellä oltu treenattu, se ei edes muistanut sitä kätkön paikkaa, että se oli ollut yhdessä koulutuksessa se kätkön paikka. Mutta sitten esimerkiksi täällä mietin täällä meidän olkkarissa näitä kallaksi hyllykkö, niin jos täällä olisi silleen tiukasti semmoista niin kuin painavaa tavaraa, että ei liikkuisi helposti, niin saattaisin laittaa esimerkiksi tähän saumaan. Mutta koska tämä on kankainen, niin laittaisin sen ehdottomasti tämän kovan käsitellyn puun puolelle. Ja sitten katsoisin sen niin, että se huonekalutassu ei ole kosketuksissa suoraan tämän kanssa, koska mikäli tämä kangaspinta imasee itteensä, niin se on 2 viikon päästäkin vielä hyvin löyvettävissä ja juttelee koiralle. Niin se ei olisi sitten koiralle reilu, että koetaan katsoa ne kätkön paikat silleen niin, että ne olisi aina kohtuu kovaa pintaa vasten. Tai sitten jos on semmoinen paikka, että tietää, että täällä ei kukaan treenaa viikkoihin, kuukausiin, niin sitten ehkä herkemmin voisi kokeilla jotain semmoista, mitä ei normaalisti tehdä. Joo, semmosia.